Hei! Emma Gaalassa Evelinan kanssa. Moi! Moikka! Sä olet ehtolla vuoden naissolistiksi esimerkiksi. Miltä se tuntuu? Ihanalta tuntuu. Ihanaa, että on noteerattu näin laajalti. Ihanaa. No, ja mikä on tämän tatuoinnin tarina, kun mä voin kysyä? Tämä oli mun ensimmäinen tatuointi ikinä. Mä sain tämän, kun mä olin 15 ja se on niin kuin vapaus ja sellainen. Se on tosi kaunis. Miten sun erityinen tyylin idea syntyi? Tän illan. Ja sun ja niin kuin yleensä myös se kaikki niin kultaa, se on ihanaa. Kiitos. Mä menen tosi silleen, että mikä tuntuu silläkin hetkellä niin kuin hyvältä. Et mä en hirveästi suunnittele etukäteen. Et aika silleen hetkiä päivä kerrallaan. Et mulla ei ole mitään semmoista tiettyä, että mun tyylin pitää olla tällainen tai mä en voi laittaa tätä tai muuta, mutta vähän silleen fiiliksen mukaan, mitä tekee mieli laittaa. Hyvä, se toimii hyvältä. Joo, kiitos. Mikä oli kylmiväreitä biisin inspiraationa? No se on semmoinen aika rakkauslaulu. Niin kyllä se rakkaus. Siitähän ne biisit usein syntyy. Ja sä olet kuitenkin Spotifyn kuningas. Miltä se tuntuu? En mä tiedä, onko Spotifyn kuningas, mutta ihanaa. Ai prinsessa. No, okei. Se on ihanaa. Ihanaa, että ihmiset on niinku löytänyt mun musiikin ja kuuntelee sitä niin paljon. Ja et selvästi siinä on semmoista jotain, mihin pystyy samaistuu, koska ihmiset on kuunnellut sitä niin paljon. Se on ihanaa. Ja sun yksi biisi on nimittäin Katri Helena, ja se on suuri suosio. Mikä on sun suhteen Katri Helenan kanssa? Me ollaan Katri Helenan kanssa muutaman kerran tavattu, ja hän on ihana. Ja ihana tyyppi. Ja tiedätkö, mitä hän ajattelee sun biisistä? Hän oli tosi otettu, hän on tosi immoreltu ja tosi otettu siitä. Ja se oli nimenomaan tää tarkoituskin, ja ihanaa, että tämmönen niinku mun... Pidän häntä idolina ja se on selvästi mennyt terveesti perille ja se on ihana. Paljon paljon kiitoksia Evelina ja sormen ristissä sulle. Kiitos, dankeschön. Ihana, miksi sä puhut saksaa? Mä puhun ihan vaan vähän, en ihan hirveesti. Kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos, ehkä pitää opiskella enemmän. Joo, mä voin olla niin kuin kun sä haluat. Yes, kiitos. Siellä, joo. Ihanaa, että sä otat aika taas. Yes. Paljon onnea, sä olet voittanut naissolisti. Yes. Miltä tuntuu? Ihanalta tuntuu. Ja millaista se oli sulle, että esiintyä Emma Gaalassa? Se oli ihanaa. Se niinku ramppikuumettu, että se on sellainen positiivinen jännitys ja ihanaa oli, ihanaa. Se oli ihana keikka. Oli. Paljon kiitoksia. Kiitos, dankeschön. Bitteschön.